Wir haben jetzt ganz Spielschienes gemacht. Es ist super schwierig, mit so einem Touribus die Weg zu fahren, 3 Stunden lang. Und krass, was ist das denn? Vantaa toissa maanantai aamuna. Koiranäyttelyssä Helsingissä viikonloppuna olleen oululaisnaisen silmään osuu epätavallisen näköinen kuvio korkealla kirkastuvalla aamutaivaalla. Taivas on pilvetön, näkyvyys hyvä. Mukana oleva kamera otetaan onneksi esille. Mikä tuo? Mikä tuo on, Jan? Kato, mikä tuo on? Mitään ääntä ilmiöstä ei kuulu. Naiset kuvaavat kohdetta useita kymmeniä sekuntia, kunnes se katoaa horisontin taa. Helpoin ja ehkä sittenkin todennäköisin vaihtoehto on lentokone, onhan Helsinki-Vantaan kenttälähistöllä. Mutta olisiko sittenkin kyseessä korkealla ilmakehässä kitkan kuumentamana palava satelliitti tai kantoraketti, avaruusromu? Sen puolesta ainakin puhuu ilmiön pitkäkestoisuus. Toisaalta kuvio pysyy aika hyvin kasassa, irtoavia kappaleita ei näy. Myös värit pysyvät tasaisina. Onko kyseessä meteori tai peräti asteroidi, joka ohitti maapallon varsin läheltä korkealla ilmakehän yläpuolella? Mistään tällaisesta ei ole toisaalta raportoitu maailmalta. Sinne meni. Maalikon ei auta muu kuin luokitella se tuntemattomaksi lentäväksi esineeksi. That's something. That's weird, bro. I saw two of those one night.